Hyvää päivää. Tuli tuossa syksyllä hommattua tämmönen pikkuinen projekti. Tämmönen kömmänä. Siinä on nyt tässä talven aikana vähän talven siis viime syksyn puolella ennen pakkasia, niin salaojia ja sitten noita saivesiviemäreitä laitettu ja sitten sokkelia kivitetty, joku siis sokkeli eristetty siitä. Ja muistan, että joskus on itse kun aloittanut jonkun homman, niin tullut jossain vaiheessa mieleen semmoinen, että no vittu, tulikohan nyt pikkusen taas haukattua liian iso palaa. Että kun se hommat sitten leviää käsiin sinne ja muuten tulee semmoisia ajatuksia mieleen. Mutta tämä on onneksi ollut nyt siinä mielessä hyvä tämän projektin kanssa, että niin kuin tässä ei semmoista saatana. Niin kuin olin sanomassa, niin joskus sitä sitten miettii, että no tulikohan sitä niin kuin pikkusen otettua liian iso ala, kun sitä on semmoinen niin kuin lapsenomainen usko välillä tuohon omaan tekemiseen, omiin kykyihin, että mihin sitä kykenee. Joo, tämmönen pikku mökki tässä on, tai no mitäs tässä nyt, 104 asuinpinta-ala ja 150 taisi olla kokonaisuudessaan. Täällä on tämmöistä pientä pintaremonttia. Ei kai tässä nyt kovin kummosia. No onneksi ei kuitenkaan yksinään tätä ole tarvinnut tehdä. Siinä mielessä, että homma etenee hitaasti, mutta todennäköisesti. Ja tavoitteena olisi, että tämä olisi joskus valmis. Mutta tosiaan, jos tulee joskus mieleen, että olisi, tai tulee hyvä idea mieleen, että kannattaakohan sen, niin kyllä se kannattaa. Tämä oli minustakin helvetin hyvä idea. Ja tältä näyttää tällä hetkellä. Katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun muistan päivitystä kertoa, että miltä sitten näyttää. Tai ei muuta kuin hyviä päivänjatkoja. Moi!